Eli nää saunassa jälleen kerran pitkästä aikaa. Heipä hei. Puheenaiheena olisi mun YouTube-kanava. Eli koska mä aloitin sen ja mikä mun pointti oli sille aloittamiselle oikeastaan. Mun kanava perustettiin vuonna 2006. Mutta täytyy sanoa, että se ei ollut niin kuin ensimmäinen paikka, mihin mä julkaisin omia videoita, niin sitä ennen oli olemassa niin kuin Google Video. Ja mä julkaisin sinne mun videoita varmaan muutama kuukautta ennen kuin sitten Google osti YouTuben ja Google Videon sisältö siirrettiin sinne. Eli mun ihan ensimmäiset videot ilmeisesti on Google Videosta siirrettyjä videoita. Ja tästä on aikaa tosiaan. No vuonna 2006 mä en muista nyt enää kyllä kuukausia, mutta hyvin pitkä aika sitten minä aloitin tosiaan videoiden tekemisen. Ja mulla oli ennen bloggeriakin blogi. Se oli ensiksi siellä Microsoftin palvelussa. Microsoft Spaces taisi olla. Tai itse asiassa ei kyllä ollut. Se oli ensimmäisenä. Olisiko ollut Typepad tai joku tämmöinen palvelu. Mä en enää muista. Se oli semmoinen maksullinen blogipalvelu. Ja jotain videoita mä kerkesin sinnekin julkaiseen, mutta siellä oli aikamoiset rajoitukset kuitenkin tiedostoille ja näin. Mä siirryin sitten blokkeriin, tai oikeastaan Microsoft Spacesiin, ja Spacesista sitten mä siirryin blokkeriin. Ja Spacesin aikoihin Microsoftilla oli tämmönen YouTube-mainen, olisiko sulla MSN-video tai joku tämmönen videohostauspalvelu. Se itse asiassa saitti oli aika hyvän näköinen, mä muistan, että se oli tumma. Se oli ensimmäisiä saitteja, jotka osas käyttää niinku taustalla tummaa väriä ja se toimii itse asiassa tosi hyvin. Se oli kyllä YouTube-klooni, mutta se oli periaatteessa jopa parempi. Mutta Microsoft tuli siihen tulokseen sitten, että se kilpailu ei kannata. Ja sitten se rupesi tekemään näitä omia kanavia, Channel 9 ja tällaisia näin, missä videosisältöjä julkaistaan, mutta niin kuin tavallaan Microsoftin itsensä toimesta. Mutta mä siirryin sitten sieltä kokonaisvaltaisesti tavallaan YouTuben pariin sitten. Ja siitä mun alkoi sitten. Mä en pysty tässä enää sanoa vuosia kyllä, mutta se oli niinku jälkeen 2006. Mutta anyways, joo, videoita oli siis mulla muutamassa paikassa, kolmessa paikassa ainakin. Ja valitsin kaikista onnekseni tavallaan sitten YouTuben. Ja mä olin siihen aikaan jo aika ihastunut Googleen. Ja se oli mulle luonnollinen siirtymä sitten YouTubeen. Ei muutenkin. Ja siellä nyt ollaan. Ja sitten se, että miksi mä tein videoita. Niin se sitten taas oikeastaan, mä näin joskus 90-luvun lopussa dokumentin blokkareista, eli siis blogin kirjoittajista. Ja osa niistä teki videoa. Mä olin tykännyt blogista, blogin ideasta muutenkin, eli tämmönen julkinen päiväkirja sun tekemisistä näin pois, ennen näitä somehullutuksia. Ja se oli kivaa, mä päivitin sinne mitä mä oon tehnyt, mulla vaikka nyt on tullut hammaslääkäri tai jotain tämmöistä, näin mä kirjoitin niistä ja kaikki näin. Ja mun koali oli koko ajan kyllä siirtyy videoon jossain vaiheessa, mutta sitten ei ollut kalustoa. Siihen aikaan puhelimissa ei vielä niin kuin kamerapuhelimet oli sitä VGA:ta ja ei voinut puhua kuvista tai videoista niillä laitteilla vielä. Ja sitten taas tavalliset videokamerat oli kalliita ja kömpelöitä. Kunnes sitten tuli Nokia N92, kun mulla oli.
Eiku 93 se taisi olla. No se olisi kuitenkin se, mikä laitetaan pystyyn ja sitten se kääntyy tavallaan niinku camcorderiksi. Hieno. Mut joo, siis tosiaan mulla oli niinku pointtina tota joo, että mä siirryn jossain vaiheessa videoon, koska tässä yhdessä dokumentissa oli tämmönen ukkeli, jolla oli paljon erilaisia webkameroita ympärillään. Ja tota noin niin, se videoi ja kuvasi oikeastaan kaiken, missä se menee. Ja sit se uppas aina tavallaan sen puvun, kun sillä oli puvussa niitä kameroita, niin se uppas sitten kerralla ne niin kuin sinne sen blogiin sitten, kun tota noin niin, se oli päivän ensiksi kuvaillut pitkin poikin. Ja se jotenkin niin kuin innosti mua, että voi hitto toisen on makeeta. Että niin kuin voisi vaan kuvata kaikkea ja sitten vaan miettimättä enempää, niin julkaista ne menemään. Ja tota, silloin alkuaikoina se oli just sitä mullakin. Että kun mä kävin naapurin luona, niin, tota noin, niin se piti kuvata. Koska miksei. Ja siis niinku, se oli sitä hyvin pitkälle. Mut kuitenkin niinku, pointti ei ole edelleenkään se, että mä teen sitä katsojille sitä sisältöä. Vaan mä tykkäsin siitä, että mä tallennan omaa elämäni itselleni. Mut sitten oli kuitenkin justiin sit oli siinä se hauska puoli. Oli se, että se on jaettu muille. Että niinku ihmiset pääsee katsoa. Ihan niinku sitä mun nettipäiväkirjaa pääsee lukemaan. Mulla ei ollut tavoite se mahdollista. Niinku, no en mä tiedä, blogissa ehkä oli vähän silleen, niinku, että toivottavasti tämmöistä joku lukee. Ja tota, mut videoissa se oli vähän sellaista, niinku, että se on semmoinen lisäarvopalvelu, mut niinku sama juttu, että kaikenlaista sisältöä tulee sinne. Mut ei ollut se niinku, mä en tehnyt sitä tosiaankaan sen takia, että mä saan kontenttia katsojille tai lukijoille, vaan se oli ihan niinku mun omaa henkilökohtaista arkistointia, minkä mä vaan halusin julkaista jostain syystä. Et sekin oli ihan kivaa, että jos joku katsoi, niin katsoi, se oli niinku mahtavaa. Ja mulla on oikeastaan tänä päivänäkin vielä tällä mun omalla henkilökohtaisella kanavalla tää pointti, että mä vaan teen videoita ja jos joku niitä katsoo, niin kiva jos katsoo, mutta ei ole mikään pakko. Et niinku, mä en ota paineita siitä, jos se joku video menesty. Et katsojaluvut on ihan kiva, niinku, että niitä näkee välillä, käy katsoo, jostain studiosta käy katsoo niitä, mutta ei se ole mulla velkaa niinku se päämäärä, että mun täytyy tälle niinku muilla joilla tubettajilla just sitä, että pitää vähintään olla 1000 viikon sisään tai muuten on jotain vialla. Niin mä en, niinku, mulla ei tää niinku, semmoinen ei muhun iskostu millään tavalla. Että se on sitten noilla kaupallisilla kanavilla, missä sitten saattaa olla jotain tämmöisiä tota no niin, päämääriä tai tavoitteita, mut tota no niin, ei mulla niinku tällä kanavalla sitä ole. Tämä on ihan niinku tämmöistä niinku vapaamuotoistoimintaa. Ja sitten, mut sitten taas niin, että mulla nyt on muutamia tota noin, niin videoita ollut sellaisia sitten taas, joissa mä tota noin, niin haen sitä huomiota tavallaan tai sitä katsomiskertoja. Se on ehkä vähän silleen, että mä kokeilen, mutta se ei ole sinänsä tietoista, se ei ole semmoista tietoista hakemista, niin kuin, että mä haluan tehdä tännekin jonkun näköisen katsomismäärän vaatimuksen ja seurata sitä niin kuin herkeämättä koko ajan ja analysoida asioita ja näin poispäin. Mä en halua sitä, mutta mä oon kokeillut sitä muutamissa videoissa. Että niin kuin miten tämmönen yhteisöllisyys esimerkiksi niin kuin elää, että miten niin kuin YouTube toimii esimerkiksi. Niin kuin, no UPI-video oli aika hyvä esimerkki. Ja sit mulla oli sitä ennen se mökkihöpörivideo. Eli tämmöset niinku YouTube-draama-videot ilmeisesti toimii. Et jos mä tekisin vaikka, että mitä mieltä Niilo 22, muuten mä halusin tehdä semmosen videon. Niin mä veikkaan, että se sit pamahtaa taas niihin 5000 ja siitä ylöspäin ja kommenteissa haukutaan ja sitten taas tota, toisaalta tykätään. Et niinku, sekin on niin hauskaa, että nämä mun videot, niin niissä on, ne on aina kaksipuolisia, että niinku, siellä on ne, jotka ei tykkää siitä, ei ole missään nimessä samaa mieltä. Ja sitten on niitä,
jotka on samaa mieltä. Että tota, siellä ei tule tavallaan semmosia neutraaleja kommentteja, vaan puolesta ja vastaan, ja se on mielenkiintoista. Mun ne videot on ehkä ollut semmosia niinku, mut ei tietoisesti. Ne ei ole hirveän tietoisesti ainakaan ollut semmosia, että mä haen sitä katsomiskertoa. Katsomiskertoja mä en oikeastaan hae, mä haen enemmänkin just sitä reaktioa, sitä huomioa. Tai onks huomio vähän väärä sana? En mä hae huomio itselleni, vaan niinku enemmänkin siihen aiheeseen, mistä mä puhun. Et niinku reaktioita ennen kaikkea. Et niinku saadaan vähän niinku säpinää niin sanotusti. Niin siihen suuntaan mun kanava on ehkä jonkun verran menossakin. Esimerkiksi mun luottotietovideo, mikä on niinku varmaan henkilökohtaisesti. Mä en ota paineita siis tämmöistä keskustelemista, puhumista, mutta tota noin, niin monet sanoo, että se on rohkeeta ja tämmöistä näin, mutta niinku, ei se saanut sellaista tota noin, niin katsovia ryöppyä kuin nämä kaksi aikaisempaa. Luulisi justi, että semmoinen voisi kiinnostaa ihmisiä enemmänkin, mutta sitten taas nuori sukupolvi YouTube-katsojissa, niin totta kai ne tykkää noista draamajutuista ja ei ne jaksa kuunnella niin kuin asia pitosta pölinää sitten hirveästi. Niin se kyllä näkyy. Ja mulla on aika paljon noita nimimerkkitilaajia tullut nyt varsinkin UPI-videon jälkeen. Niin mä veikkaan, että suurin osa niistä on maks 20-vuotiaita jonneja. Ei ne niinku ymmärrä oikein tällaisesta keskustelusta. Ei ne ole oikein vielä sillä tasolla, että ne jaksaisi niinku kiinnostua kuuntelemaan näistä jutuista. Mut mä veikkaan, että jossain vaiheessa sitten nää taas huomataan ja sitten taas ryöppy tulee sieltä. Tästä niinku huomasin taas, että kyllä mä kiinnostaa katsoa, että miten ne niinku ilää tuolla noin ne videot. Mut niinku, ja koska ne sitten kuolee, ettei tule enää katsomiskertoja. Se on ihan mielenkiintoista statistiikkaa. Hauska seurata, mutta niinku edelleen se ei ole mun pointti. Et niinku mä en niinku ei mua kiinnosta tavallaan siis henkilökohtaisella tasolla juurikaan se menestys tai menestymättömyys. Et niinku se on yksi ailee. Mut niinku onhan se aina kivaa. Enhän mä niinku oo sitä vastaakaan, että mä haluan pysyä pienenä kanavana, koska se on jotenkin underground is cool. Ei mitään semmoista. Se on just niin kuin, että mulla ei ole mitään tavoitteita tällä kanavalla. Ja mä oon vuodet 2006 tehnyt sillä asenteella, ettei ole tavoitteita. Ja se on ehkä näkynytkin just siinä, että mä olen pieni kanava edelleenkin. Jos mä muuttaisin tätä strategiaa, niin kyllä mä varmaan nousisin sieltä. Mut halutaanko me sitä? Tarvitaanko me sitä? Tämä onkin sitten se tuhannen talon kysymys justi, että halutaanko me lähteä tästä niinku yhdessä, te katsojat, että minä sitten tekijänä, niin rakentaa tästä jotain isompaa. Et ruvetaanko jakaa näitä videoita ihan vaan sen takia, että niinku tulisi näkyvyyttä enemmän ja ehkä sitten se tulisi niinku semmoiseksi vakavammaksi, mut sitten taas niinku, että jos mä teen tätä vakavammin, niin kyllä mä uskon, että se asennekin niissä videoissa muuttuu aika paljon ja tulee enemmän harkintaa, ja sitten mitä enemmän on harkintaa, niin sitä enemmän se on sitten semmoista skriptattua paskaa, että en mä kyllä sinnekään suuntaan hirveästi haluaisi viedä tätä, että kun mulla on kuitenkin sitten IT-paukku ja sitten testajoukko kanavat ja no IT-paukkuun nyt ei ole tullut mitään, kun IT-paukku on vähän niin kuin det, mutta ei ole kuitenkaan ihan det. Ei ole det. Niin. Ja tuonne testajoukolle mä en ole vieläkään julkaissut kai kuin sen yhden videon. Ja sinne oikeastaan olisi kuulunut toi mun aikaisempikin toi testivideo, olisi kuulunut ehkä sinne. Mä saatan uppi sen sinne, että mä poistan sen tästä ja mä... Nämä on justi tälleen näin, kun mä en oikein näitä harkinnut hirveästi. Halutaanko me semmoista, että mikä on nyt se, että ajatellaan, että mä oon 2006 kuitenkin tehnyt tätä. Ja siihen aikoihin
2006, 2008, 9, no 2006-2009, niin mun videot oli aika pitkälle siellä etusivuilla aina. Koska mä olin yksi harvoja suomalaisia, jotka sitä sisältöä teki. Et siihen aikaan oli myös paljon niinku animaatiojuttuja oli ja kaikkea tällaisia näin, mutta ihan siis tämmöistä niinku videoblogaussysteemiä, niin mä olin varmaan ihan niitä ekoja. Ekoja ja tota noin, niin siellä oli sitten Viheraan Pasi tuli sinne ja 2018 tulla Niilot. Et niinku, mut siis mun vanhatkin videot vielä palloili niinku siellä tota noin, niin suositellut listoissa tai etusivulla. Siihen aikaan se oli vain niinku etusivu ja sitten siihen tuli uploadit ja sitten niinku parhaiten katsotut, niin siellä oli niitä 100 000 näyttökerran videoita. Et ne oli siihen aikaan se oli paljon. Et siihen aikaan se oli saavutus, mutta se oli niin hassu, että kun siihen aikaan ei vielä ollut mainoksia, niin jos sulla oli 110 000 katsoja kertaa jossain videossa, niin se oli vaan silleen, niin kuin, okei, 110 000 katsoja kertaa. Ei se kertonut mulle mitään. Mä ollut kiinnostunut siitä, enkä ole vieläkään. Mutta niin kuin just se, että, mut jos mä olisin siihen aikaan saanut niistä mainoksia, niin mä veikkaan, että se kanava, mitä me nyt katsotaan, niin on aika erilainen. Että mä olisin lähtenyt viemään tätä varmaankin heti sit siihen suuntaan, missä se raha on. Mitkä videot tuottaa rahaa. Ja nyt kun mä oon ollut pieni kanava ja YouTube heitti mut siitä mainosjärjestelmästä pois, niin mulla ei ollut nyt sitäkään niinku tavallaan sellaista niinku, että tää olikin niin tyhmää, mitä YouTube meni tekemään ihmisille, millä on pieni kanava, niin nyt ei tuu sitä mahdollisuutta, että joku aloittaa uuden kanavan. Saa 100 000 katsomiskertaa, mutta siitä ei palkita tavallaan. Niin ei se innosta myöskään tekemään, koska se ei ole semmoinen koukku, että hei, mä teen jotain oikein. Kun sitten taas niin se, että jos sen mainokset voisi kytkeä päälle, niin sitten sitä voisi niinku ohjata, se ohjaisi vähän niin sitä kanavan kehitystä ja kertoisi sille kanavan ylläpitäjälle, että miten kannattaa jatkossa edetä, jos siitä haluaa tehdä niin sanotusta YouTube-massia. Sitten taas ajatellaan sitä, että mun YouTube parhaimmat videot niin nykyaikana niin on tullut massien ulkopuolella. YouTubekin saattaa vähän ihmetellä siellä, että no, olisi tullut jotain laareja kuitenkin kirstuun, jos Jannen kanava olisi vieläkin mainosrahoitteinen, mutta mä oon ihan tyytyväinen siitä, että ei oo, että en mä tätä. Nyt tässä on niin paljon vapaampi tehdä just ensinnäkin sen takia, että mainokset ei pääse määräämään sitä kehitystä. Olisi niinku, tämä mikä multa puuttuu oikeastaan mun kanavalla tänä päivänä, mikä jossain vaiheessa taas oli toisinpäin, että mulla oli tosi, tosi niinku se yhteisö oli niinku, joka video kommentoitiin ja käytiin keskustelua ja tälleen näin, mutta niin se hiipu. Ja nyt oikeastaan mä en juurikaan saa kommentteja. Mä haluaisin sen, että te katsojat siellä niinku osallistuisitte. Et se oli helvetin kivaa silloin, kun ne kommentit kuhisi. Ja ei se ollut sellaista kuin nykyään on esimerkiksi Niilon kommenteissa, että sitten kun kuhisee, niin se tarkoittaa sitä, että siellä haukutaan tai riehutaan ja näin poispäin. Vaan siis juteltiin aiheesta ja käytiin keskustelua. Se oli ihan kivaa. Mulla on vieläkin se, kun mun kanavalla menee, siis niin kuin kanava etusivulla, siellä on yhteisö välilehti. Se taitaa olla yhteisö nimellä. Sinne voi jättää viestiä, siellä voi käydä keskustelua. Mä näen kaikki, mä kyllä osallistun siihen sitten sen mukaan. Mutta niin se on hassu, että tästä on tullut hyvin yksipuolista. Et niin Google Plusan puolella tässä oli vähän toinen juttu, että sinne kun sit julkaisi videon, niin
siellä sitten käydään, siellä kävi keskustelu. Siellä oli sen verran hyvä porukka. Mutta ei tämä oikein niinku muualla, että mä en saa sitä niinku kontaktia teihin. Niin se on hirveän vaikea lähteä, tiedättekö se, niinku rakentaa, tekee jotain sellaista, mitä te haluatte nähdä. Että ne alapeukut ja yläpeukut, niin ne ei hirveästi kerro. Mun mielestä niin kun ne, jotka alapeukuttaa tällä hetkellä, on niitä lyhytkasvuisia jonneja, ei ne, anteeksi. Mutta siis ei ne ole, niin kun, se ei ole niin kun se merkki, että mennään oikeaan tai väärään suuntaan. Se ei ole se oikea tapa. Vaan niin kun, laittaa niin kun kommentti, keskustelee, nimenomaan keskustelee. Ei mitään piikittelyitä, vaan niin kun, jos osaat keskustella, niin keskustele. Et se on harmi, että jos mun nykyinen tilaaja ja katsojakunta on sitä porukkaa, jotka ei niin kuin tiedä, mitä sillä edessä olevalla näppäimistöllä pitää tehdä, tai virtuaalinäppäimistöllä, mikä siinä tabletissa tai puhelimessa on. Et se on iso harmi. Se on sääli. Koska semmoinen porukan pölöttelykanava, niin sehän on siellä huippu. Et niinku, siihen suuntaan mä halusin ehkä viedä tätä, mutta mä en voi tehdä sitä yksin, että mä tarvin siihen teitä. Ja nyt olisi kiva kuulla niinku just sitä, että mitä te haluatte nähdä tällä Janne Granström-kanavalla, Survivor 303. Et mitä te haluatte, niinku, mitä tehdään? Mä en semmoisena, että mä en lähde siihen semmoiseen ryyppyyn, kun ei toi enää maistu. Ei se ole semmoinen, ei se ole enää kiva. Mä oon itse kohta 40, täytän nyt elokuussa 39 vuotta. Aivan. Vuodet menee lentäen. Mutta niinku, ei semmoinen niinku nuorisoryyppäys enää. No, on nyt viime viikonloppuna. Meni vähän lujaa joo. Oli kiva, mutta en mä semmoista niinku enää hirveemmin. Enkä mä oikein osaa varmaan enää edes kunnolla. Mutta niinku jotain niinku tämmöistä, mistä asioista puhutaan ja mitä te haluatte kuulla vaikka minusta. Että tämä on nimenomaan mun henkilökohtainen kanava, niin tämä voi, niinku, voi perustua minuun. Mutta sekään ei ole niinku itsestään tarkoitus, että niinku mun pitäisi puhua vaan minusta. Mutta siitä asiasta mä ainakin tiedän jotain, ehkä. Mut kertokaa jotain, että mihin suuntaan lähdetään viemään tätä kanavaa. Tehdään se yhdessä. Tehdään tämmönen yhteisöjuttu tästä. Ja sitten kun YouTube menee täysin paskaksi, niin lähdetään yhdessä sitten kirkuen johonkin muualle. Eiks näin tehdä? Joo. Tähän. Kiitos.